No niin, terve kaikille katsojille pitkästä aikaa. On tosiaan mennyt nyt 2 vuoden aikana jo tullutko 1 tai 2 videoa. Ja olen miettinyt kyllä paljon, että mikä juttu tämä nyt sitten on. Ja nyt laitoin sitten pari päivää sitten YouTubeen semmoisen eri kategorian videon höyrykoneesta. Se oli vaan vähän semmoinen kokeilu siitä, että miten tuo kanava reagoi siihen, ja se ei ollut oikeastaan hyvä juttu. Tosin taukoakin ollut, mutta se video näytti, että se ei siinä menesty kyllä yhtä. Joten otin sen videon pois ja siinä aikaisemmassa postauksessa luki, että mietin tätä kanavan jälkärppätulevaisuutta. Ja voin sanoa, että 2 vuoden aikana niin videoiden teko on ruvennut tuntumaan aika haasteelliselta. Joku kommentoi, että eikö retkeily enää kiinnosta. Kyllä, retkeily kiinnostaa, mutta kameran kanssa siellä retkellä oleminen ei ole enää hyvä juttu, koska tajusin, että kaikki se keskittyminen luonnossa menee siihen videon tekoon, kamerakulmien asettamiseen ja kaiken kuvaamiseen, niin sulla jää se oma nautinto siitä retkestä pois. Se ei ole hyvä juttu. Se ei ole ollenkaan hyvä. Se ensimmäinen pari vuotta oli ihan hauska tehdä, kuvata niitä videoita, mutta mä tajusin, että mulla ei enää se retkeily. Mä en saanut siitä retkeilystä mitään irti. Mä tein vaan niitä videoita ulkopuolisille ihmisille, mitkä haluaa katsoa niitä. Mikä on hyvä juttu. Se on hienoa, että ihmiset on saanut siitä paljon nautintoa. Mä oon saanut paljon hyviä kommentteja. Mulla on ollut pieni aktiivinen vaniseura. Kiitos heille kaikille. Se on hieno juttu. Mutta joo, en enää aio olla YouTuben orjana, että pitäisi tehdä jatkuvalla syötöllä tietynlaisia videoita, että kanava kasvaa. Niin ei ole enää mitään järkeä. Et siinä, että mulla on omia juttuja, oma hyvinvointi on tärkeämpää. No tosin toi asunnon vaihtaminen ja muutama vuosi kaikennäköistä remonttia siinä vei aikaa. Mutta nyt on uusia mielenkiinnon kohteita. Mä käyn retkillä edelleenkin, mutta ei mielellään kameran kanssa, koska sitä ei vaan pysty kuvaamaan. Tai pystyy kuvaamaan, mutta se on erilaista. Se on erilaista. Mä haluan itse keskittyä siihen. Mun ei tarvi miettiä asioita, vaan mä teen siellä metsässä, mitä mä haluan. Ja perheen kanssa tietenkin. YouTubessa on todella paljon. Siitä kun minä aloitin 2019, kun se taisi olla ensimmäisen video kuvasin, niin siitä ei hirveän monta suomalaista kanavaa ollut. Nyt niitä on hirveästi ja ne kaikki on todella hyviä. Niin jos mun katsojat retkeily kiinnostaa, niin menkää ihmeessä sinne. Siellä on todella hyviä videoita. Ne on paremmin tehty kuin minulle ja muutenkin laadukkaita, todella laadukkaita. Ei muuta kuin sinne vaan katsomaan. Mä en rupea nyt luettelemaan nimiä, mutta siellä on hirveä määrä. Koko ajan tulee lisää. Koko ajan tulee uusia kanavia vaan, ja ne on todella hyvin tehty. Ei muuta kuin sinne katsomaan ja nautiskelemaan. Se on hienoa, että ihmiset jaksaa tehdä sitä, mutta mulla on tullut raja täyteen siihen, että miksi mä oon niinku YouTuben orjana. Ja mä luvin Hesarista yhden. Olisiko ollut viikko sitten, oli juttu jostain valokuvaajasta, en muista sen nimeä, mutta joku kuuluisa tai hyvä valokuvaaja, mikä tekee somea sitten näitä valokuvajulkaisuja ja postauksia, niin se kirjoitti erittäin osuvasti sen, että miksi hän lopetti sen somekanavien käytön, niin on se, että sillä tuli paha olla siitä, että pitää tehdä vaan koko ajan kaikkea, niin se ei ole hyvä juttu. Että se oma nautinto jäi siitä pois ja se lopetti sen. Mulla on ollut, niin se osui niin hyvin mun sydämeen, että,
Että se oli viimeinen niitti, että mä ajattelin, että sama juttu, että mä oon tuntenut silleen, että alussa oli tosi hienoa tehdä videoita, mutta se ei ole enää se juttu. Mutta mä tykkään tehdä videoita ja tuun tekemään niitä edelleenkin, mutta en tälle kanavalle, koska El Kärppä-kanava on kuitenkin muodostunut semmoiseksi tiukanlaiseksi. Mä katsoin itse nyt noita vanhoja videoita läpi tuossa ja tajusin, että eihän hitsi, tää on hienoa. Tämä on hienoa. Mä en halua pilata tätä El Kärppää. Jotenka poistin sen höyrykonevideonkin sieltä. Poistin muutamia muitakin videoita sieltä. Ja se saa jäädä sinne nyt toistaiseksi roikkumaan. Mutta sitä ei tiedä. Että jos mä saan uuden innostuksen, aha-elämyksen jostain ja tulee taas se palava into sydämeen, niin sitten sinne tulee taas video, mutta nyt toistaiseksi mä lopetan sen videoiden tekemisen sinne, mutta mä olen perustanut uuden kanavan, mihin mä laitan niitä asioita, mitkä nyt mulle tuottaa hyvää tulosta tai niin kuin hyvää mieltä tuottaa, ja niitä on mukava kuvata. Se on paljon helpompaa kuvata näitä uuden tyylin videoita, mitä mä teen kaikkea tekemistä ja hauskanpitoa, niin kuin siinä kanavalla sanotaan. Mä laitan sen kanavan tuohon yläreunaan, tuohon näkyviin. Linkki sille kanavalle, siellä on nyt joku 4-5 videoa, on yksi vanha video El Kärppä-kanavaltakin, mutta se on niinku videokirjasto, eli mä laitan sinne mun tekemiä videoita, mitä on ollut hauska tehdä, ne voi olla ihan minkälainen tyypin tahansa, kunhan jos sinne tulee video, niin se on ollut niinku musta hauskaa tehdä ja se tulee niinku omasta innostuksesta. Ja sitten se toimii videokirjastona sille, että mä voin näyttää, kenen kanssa tulee puhetta tästä asiasta, niin että niin mulla on siitä video, niin mä näytänkin siitä sitten videon. Niin se toimii videokirjastona, mutta mä julkaisen sen sen takia täällä, että jotkut haluaa tietysti seurata mun tekemisiä muutakin kuin pelkkää retkeilyä, niin muuta kuin tervetuloa katsomaan sitä kanavaa. Kanavan nimi on Muppela. Siinä on se semmoinen violetti 500 markan seteli siinä lokossa, niin se on mun kanava. Niin sinne sitten voi tulla mitä vaan tai sitten ei, että sinne ei tule säännöllisesti tavara. Sinne tulee silloin, kun mä saan jotain hauskaa tehtyä, niin mä julkaisen sen. Mä haluan kiittää kaikkia niitä katsojia, kommentoijia, mitkä tässä matkan varrella on ollut. Siellä oli pieni todella aktiivinen ryhmä, mikä kommentoi paljon. Hyviä kommentteja tuli. Kiitos kaikille niistä kommenteista. Se oli hienoa. Arvostan sitä. Ja jos nähdään, niin moikataan vaan. Ei siinä mitään. Tervetuloa juttelemaan ja sanomaan kuulumisia, jos joku tunnistaa. Ei mitään. Tervetuloa vaan. Ja tässä on mulla tämä päävirtakaapeli El Kärppä Studio. Niin mä kun nykäsetään irti, niin sähköt katkee studiosta ja se oli sitten siinä. Eli kiitos kaikille. Hyvää alkavaa talvea, kevättä, hyvää retkeilyä. Kyllä me vielä nähdään tavalla tai toisella. Kiitos kaikille.